Hei kaikille! Tänään jatketaan tätä kirjanpito-ohjelman tekemistä. Eli avataan uusi sivu ja tästä tulee meidän kirjaussivu, minne sitten kirjataan kaikki tositteet, minne raha on mennyt ja mistä se on tullut ja niin edespäin. Minä lukitsen tämän ylimmän rivin, tuolta se löytyi. Kun ensimmäinen rivi lukitaan, niin sitten kun rullailee, kun on paljon tositteita, niitä voi tulla satoja, niin näkee aina, että missä ollaan menossa, kun tämä rivi ei mene piiloon. Meillä tulee tähän päivämäärä, tositen numero, selite, summa ja pankkitili. Voi olla useampi pankkitili, kassatili esimerkiksi. Kirjanpitotili ja kohdennus. Edellisissä videoissa on selitetty nämä kirjanpitotilit, tilikartta ja kohdennus. Seuraavassa videossa selitän sitten tuon tosite A, tosite B. Tähän tulee ne linkit tositteisiin. Muutin tämän päivämääräsarakkeen päivämääräsarakkeeksi. Ja seuraava tehtävä on ruveta tekemään alasvetovalikkoja. Ne suunnattomasti helpottaa tositteen merkitsemistä tänne kirjanpitoon, koska sitten voit sieltä valita sen vakiokirjanpitotilin. Se on helppo valita, kun se on alasvetovalikossa. Eikä tarvitse miettiä, että mikähän se nyt olikaan. Aloitetaan pankkitiliin alasvetovalikosta. Tuolta valitaan alasvetovalikko ja se pitää olla tietynlainen, eli se täytyy valita tietyltä alueelta. Aina täytyy muuttaa tuo ensimmäinen kakkoseksi, ettei tuossa otsikossakin ole alasvetovalikkoa. Ja täältä saamme tämän väliin, mistä alasvetovalikko sitten valitsee. Noin, tuolta näkyy. Sinne voi laittaa värejä, jos haluaa. Minä nyt laitoin tämmöisiä esimerkkivärejä muutamaan, että voi kokeilla. Sieltä ne on valittu ja nyt ne näkyy täällä alasvetovalikossa. Voit valita pankkitili tai kassatili. Sitten sama homma kirjanpitotilille. Tuolta. Ja käydään korjaamassa taas, ettei otsikossa ole alasvetovalikkoa. Ja dataväli. Valitaan täältä nämä meidän kirjanpitotilit. Olen lisännyt myös sinne tämmöisen valitse-kohdan. Että jos nyt vahingossa tekee tositteen ja joutuukin sitten perumaan sen, niin siihen voi laittaa tuommoisen niin sanotun tyhjän kohdan odottamaan. Muuten siinä näkyisi aina joku kirjanpitotili. Nämä voi myös värjätä miten haluaa. Laitoin muutaman esimerkkivärin tuonne. Ja tuolla nyt on tuo edellisen tilikauden ylijäämä, alijäämä. Se on alimpana, siksi kun ei sitä tarvitse kuin kerran vuodessa. Ja nyt sieltä on sitten aina helppo valita oma kirjanpitotili. Ja taas kohdennukselle ihan sama juttu. Tuolta käydään korjaamassa. Ja näin. Dataväli käydään hakemassa. Ja täällä on meidän kohdennukset. Nämähän saat ihan itse keksiä omaa yhdistyksen tarpeiden mukaan. Ja käyttää värejä, jos se helpottaa. Minua ainakin helpottaa, jos ne kaikista yleisimmät on laitettu tietyllä värillä. Niin sieltä ne sitten on helppo löytää. Noin. Voitaisiin tehdä joku esimerkkikirjaus. Nyt ei tositteita vielä ole, mutta tähän tulisi päivämäärä. Tositen numero on 1. Selitteeseen kirjoitetaan mitä haluaa. Minusta ne kannattaa olla selkeitä, lyhyitä,
Tositteesta sitten näkee loput tiedot ja tarkemmat, jos tarvitsee. Ja noin valittiin kirjanpitotili ja kohdennus. Tähän sitten linkitettäisiin nämä tositteet. Tässä tämä oli. Ensi kerralla lisää.